Kiitos paljon kutsusta tulla puhumaan tähän seminaariin. Minun aiheena on nyt sitten kertoa, miten tätä mobiiliteknologiaa ja digitaalisuutta voidaan hyödyntää syöpäpotilaiden hoidossa. Ensin muutama sana syövästä, eli kuten varmasti monille on tuttua, niin uusien syöpätapausten määrä jatkuvasti lisääntyy kaikkialla länsimaissa, niin myös Suomessa. Ja tämähän liittyy oleellisesti väestön ikääntymiseen. Ja tässä on nyt sitten Suomen syöpärekisterin ennustetta vuoteen 2030 asti. Ja naisten yleisin syöpätyyppi eli rintasyöpä jatkaa nousuaan ja 5000 uuden vuotuisen tapausmäärän raja on lähiaikoina rikkoutumassa. No, syövän hoitohan on kehittynyt ja nämä paremmat hoitotulokset on johtanut myös siihen, että kun syöpämäärä lisääntyy, niin meillä on huomattavasti enemmän syövän sairastaneita ihmisiä tänä päivänä kuin on koskaan aiemmin ollut. Ja tämä määrä lisääntyy koko ajan. Ja myös ne henkilöt, jotka on hiljattain sairastanut syövän, niin he tarvitsevat seurantaa ja tukea näistä hoidoista toipumiseen. Ja tämä potilasmäärä on aika suuri. Esimerkiksi rintasyövän sairastaneita on Suomessa jo yli 60 000. Ja jollakin tavalla sitten tämän potilasryhmän tarpeisiin pitäisi vastata. No, rintasyövästä muutama sana taustaksi. Eli rintasyöpähän on sellainen syöpämuoto, että kun se diagnostisoidaan suomalaisella naisella, niin 9 potilaalla 10 se on toinen paikallinen varhaisvaiheen tauti. Ja suurin osa näistä naisista paranee meidän hoidoilla, mutta niin noin joka 5. kuitenkin tämä syöpä uusiutuu jossain vaiheessa, yleensä niiden ensimmäisten vuosien aikana. Ja niinpä onkin perusteltua tätä potilasryhmää seurata näiden uusintojen mahdollisimman varhaiseksi toteamiseksi. Lisäksi kaikki nämä meidän syöpähoidot, leikkaus, lääkkeet, sädehoito, kaikki aiheuttaa sivuvaikutuksia silloin, kun niitä hoitoja annetaan, mutta näihin kaikkiin 3 hoitomuotoon liittyy myös tämmöinen pitkäaikaisten haittavaikutusten mahdollisuus. Ja syöpä aiheuttaakin potilaille yleensä hyvin paljon ahdistusta ja huolta tulevaisuudesta ja myöskin nämä hoitojen ja mahdolliset taudin uusiutumiseen liittyvät oireet, ne aiheuttaa huolta ja ahdistusta ja nämä potilaat tarvitsevat myös tämmöistä muunlaista tukea tässä sairastumisen jälkeen. Ja tätä asiaa me ollaan tässä HUSissa jo pitkään pohdittu, että miten tämä olisi järkevintä toteuttaa. Meillä on joka vuosi 5000 rintasyöpäpotilasta, joiden ikään kuin tämä seurantavastuu lankeaa meille. Ja jo kauan aikaa sitten niin ollaan tultu siihen tulokseen, että jotta tämän potilasryhmän tarpeisiin voidaan vastata, eli jos tulee joku tämmöinen oire, joka voi viitata pitkäaikaishaittaan tai rintasyövän uusiutumiseen, niin henkilö, joka ottaa siihen kantaa, niin kyllä hänellä täytyy olla asiantuntemusta niistä hoidoista, minkälaisia haittoja ne voi aiheuttaa, ja myöskin siitä sairaudesta, että mikä on sen sairauden uusimisriski. On todella tärkeää, että jotta osataan tehdä oikeita ratkaisuja ja välttää turhia tutkimuksia, turhia lähetteitä, niin on kaikista järkevintä, että sellaiset henkilöt vastaavat niihin kysymyksiin, jotka tuntee sen alueen. Ja me ollaan tässä metropolialueella päädytty semmoiseen ratkaisuun, että tämmöistä suurta potilasryhmää, joka vaatii tämmöistä asiantuntemusta ja seurantaa, niin on paras toteuttaa erikoissairaanhoitovetosena koulutettujen sairaanhoitajien toimesta. Et siihen on turha laittaa lääkäreiden aikaa, mutta koulutetut sairaanhoitajat osaavat hyvin vastata näihin kysymyksiin ja heillä on tukena myös sitten siellä yksikössä osaavat lääkäriasiantuntijat. Ja niinpä sitten myöskin, jos me mietitään tätä seurantaa, niin on hyvin tärkeää myös, että erikoissairaanhoito saa tietoa omista hoitokomplikaatioistaan ja hoitotuloksistaan. Tämä ei nyt jostain syystä, tämä ei mene eteenpäin, että onkohan. Voiko joku laittaa seuraavan dian, kiitos. Ja vuonna 2000, niin tästä on jo 15 vuotta aikaa, mutta että HUS oli siinä kohtaa edelläkävijä, että tehtiin tällainen ratkaisu, että siihen asti potilaat oli käynyt 3-4 kuukauden välein syöpälääkärin vastaanotolla näissä kontrolleissa ja todettiin, että siihen aikaan
ilmestyi myös tutkimustuloksia, että tämmöinen toiminta ei hyödytä potilaita, että se ei paranna ennustetta lainkaan. Ja siinä kohtaa HUSissa oltiin sitten rohkeita edelläkävijöinä ja karsittiin nämä käynnit. Karsittiin ne käynnit niin, että on enää 3 tämmöistä käyntiä 5 vuoden aikana, mutta samanaikaisesti luotiin systeemi, että potilas voi koska tahansa ottaa yhteyttä erikoissairaanhoitoon, jos hänelle tulee joku ongelma. Ja silloin me luotiin tämmöinen oirepuhelinneuvonta, ja siihen aikaan tämä oli aika modernia. Ja vielä 5 vuotta sitten luennoitiin jossain päin Eurooppaa isossa kongressissa, että Englannissa joku keskus oli ottanut tämmöisen oirepuhelinneuvonnan käyttöön uutena asiana. No, me ollaan huomattu se, että tämä 15 vuotta sitten ollut uusi asia on kyllä nyt jo vanhanaikainen asia. Eli tämä puhelinneuvontahan on hyvin aikaa vievä tapa niin kuin toteuttaa tämmöistä potilaiden seurantaa tai hoitoa tai vastata jopa kysymyksiin. Ja me tiedetään, että meidän nämä puhelinlinjat tukkeutuu, meidän hoitajat kokee tämmöistä riittämättömyyden tunnetta, kun potilaat ei saa yhteyttä. Ja valitettavasti niin aina silloin tällöin tulee näitä valtakunnan ykköslehteen vihaisia kirjoituksia ja ihan aiheesta. Ja tämä kyseinen kirjoitus on julkaistu huhtikuussa 2013, ja se sattui semmoiseen ajankohtaan, että Kaufmannin Jani Ahonala oli ottanut minuun yhteyttä noin viikkoa tai 2 viikkoa ennen kuin tämä kirjoitus ilmaantui. Ja hän soitti rohkeasti Power Hourina ja kertoi, että olisi yksi pikku juttu, että kiinnostaisiko meitä hyödyntää mobiiliteknologiaa syöpäpotilaiden seurannassa tai hoidossa. Ja mä sanoin Janille, että erittäin kiinnostava ehdotus, että mä palaan asiaan, kunhan mulle kristallisoituu, että miten. No, luettuani tämä Helsingin Sanomista, niin kristallisoitui, että tässä on se potilasryhmä. Eli tämä on meidän suurin potilasryhmä, joka on aika ajoin tyytymätöntä nimenomaan tähän näiden ensimmäisten hoitojen jälkeiseen seurantavaiheeseen, kun he kokevat, että he tipahtavat ikään kuin tyhjän päälle. Ja on vaikea saada yhteyttä klinikkaan silloin, kun olisi asiaa. Ja tästä se sitten lähti. Ja me sitten tavattiin Janin kanssa ja kerättiin ympärillemme tämmöinen noin 10 hengen työryhmä molemmista organisaatioista, parhaat asiantuntijat, ja ryhdyttiin miettimään, että miten me voitaisiin tätä rintasyöpäpotilaiden ryhmää parhaiten auttaa, mitkä on meidän tavoitteet. No, aika itsestään selvä oli se, että me haluttiin lisätä meidän potilaiden tyytyväisyyttä meidän palveluihin. Eikö niin? Tänä päivänä ihmiset on tottunut hoitamaan, niin kuin tässä on tullut hyvin esiin, kaikkia asioita kätevästi, digitaalista teknologiaa hyödyntäen, miksei siis terveydenhuollossa. Tämä oli niin kuin potilaan näkökulmasta, mikä on meidän tavoite. No, sitten kun me ruvettiin miettimään tätä terveydenhuollon organisaation näkökulmasta, niin tuli aika paljon hyötyjä, aika paljon asioita, missä terveydenhuollon organisaatio voisi säästää, tehostaa toimintaansa. Ensinnäkin täältä palvelusta, niin sinne rakennetaan paljon tietoa, eli osa yhteydenotoista on turhia, koska potilaat saa ne vastata, tai niitä ei tapahdu, koska vastaukset saadaan jo sieltä itse palvelusta tai nettisivuilta. No sitten meidän jälleen kerran Power Hourina ajateltiin, että me ei ihan tyydytä siihen, että tämä on vain tämmöinen näppärä tapa lähettää viestejä ja vastata, vaan itse asiassa olisiko mahdollista, että osa yhteydenotoista, että voitaisiin rakentaa sellainen ohjelma, joka pystyy poimimaan sellaiset yhteydenotot, jotka on ikään kuin turhia, tai ei turhia, vaan sellaisia, jotka pystyy tämmöinen ohjelma itsessään ratkaisemaan ja tuottamaan tämmöisen automaattivastauksen, jolloin terveydenhuollon henkilökunnalle ei mene lainkaan aikaa siihen, koska tämä ohjelma ratkaisee tämän kyseisen ongelman ja lähettää potilaalle toimintaohjeet. Ja tästä me innostuttiin niin paljon, että sitä me on lähdetty toteuttamaan osana. Ja myöskin sitten kristallisoituu se, että kun me saadaan sähköisesti ne kysymykset ja yhteydenotot, niin meidän työntekijät voi vastata silloin, kun heille parhaiten sopii. Me pystytään työllistämään meidän rintasyöpähoitajat tasaisesti päivän mittaan. Ei niin, että se puhelin soi 11 ja 1 välillä, vaan he voi vastata näihin kysymyksistä mukaan, kun niitä tulee. Edelleen, niin myöskin, jotta tämä voisi olla mahdollista, niin tämä, joka on tässä tullut erittäin hyvin esiin, tämä potilasturvallisuus, meidän piti luoda sellainen ohjelma, joka pystyy poimimaan kiireellistä kannanottoa vaativat yhteydenotot. Eikö niin? Niiden pitää tulla sinne jonon ensimmäiseksi. Ne pitää ratkaista ensimmäisenä
nämä tapaukset. Ja tämmöinen me ollaan myös sitten tähän ohjelmaan luotu. Ja edelleen, niin kohta näytän vähän tarkemmin tätä ohjelmaa, niin kyllähän terveydenhuollon ajankäyttö tehostuu siitä, että saa kirjallisena sen ongelman ja kysymyksen, kun se, että kuuntelee puhelimessa 15 minuuttia ehkä johdattelua siihen, mistä on kyse. Ja viimeisenä eikä vähimmäisenä se, että potilas kirjaa itse ne tiedot sinne. Tästä ei varmastikaan mene kovin pitkä aikaa, kun meillä on toivon mukaan rakenteinen potilastietojärjestelmä, jolloin potilas voi itse kirjata paljon omaa tietoansa sinne, jolloin sitä ei tarvitse kenenkään enää kysyä jonkun sanella, jonkun kone kirjoittaa, vaan sitä voidaan hyödyntää sitä potilaan itse tuottamaa tai jonkun mittauslaitteen tuottamaa tietoa. No, näillä eväillä me sitten lähdettiin eteenpäin ja siinä sitten myös HUS-organisaationa tutkiskeli itseään ja totesi, että joo, me halutaan edetä tässä näin, koska me halutaan olla mukana kehittämässä tätä palvelua. Sillä tavalla me varmistutaan parhaiten siinä, että meidän potilaiden ja meidän tarpeet tulee huomioitua. Ja myöskin on todella tärkeää se, että nämä tulee terveydenhuollon tarpeesta. Eli tässä puhuttiin sitä, että on olemassa ohjelmia ja ohjelmistoja, jotka on käytössä jossain päin maailmaa, mutta ei vielä Suomessa. Se varmasti liittyy siihen, että joo, ei olla tarpeeksi ketteriä. Mutta joskus se voi liittyä siihen, että jollakin organisaatiolla ei aidosti ole tarvetta jollekin tuotteelle ja jollain toisella on. Mutta silloin kun ollaan itse sitä kehittämässä, niin tiedetään, että saadaan juuri sitä, mitä tarvitaan. No nyt sitten tästä vielä sen verran, että kun me ollaan yliopistollinen sairaala, niin tietenkin me haluamme myöskin samanaikaisesti osoittaa tämän konseptin hyödyt. Eli nämä on nyt ajatuksia, että meidän tarkoituksena on näin ja me uskotaan näin, mutta onko se näin? Niin me olemme myös rakentaneet tähän yhteistyökuvioon mukaan tämmöisen tieteellisen tutkimusprojektin, josta mä kohta kerron lisää, eli tarkoitus on osoittaa nämä hyödyt myös tieteellisesti. Meille on tässä matkan varrella, kun kiitos vaan iso ja pieni on ystävystynyt, niin isolle on myös tärkeää, että pieni pärjää. Eli meillä on ihan aidosti, niin kannetaan huolta siitä ja halutaan auttaa näitä terveysteknologian yrityksiä ja heitä saamaan niin kuin menestyviä vientituotteita. Me koko ajan ollaan mietitty, kun me ollaan tätä ohjelmaa kehitetty, että se olisi myös räätälöitävissä muihin maihin, muihin yksiköihin, ettei me tehdä sitten semmoista, että se on jo HUSin tarpeisiin täydellinen, mutta että se ei ole muokattavissa. Ja tämä meidän työnjako on se, että Adelman on ollut kehittämässä tätä ohjelmaa, he ovat sen luoneet meidän avulla me ollaan yhdessä sitä ideoitu. Ja sitten taas tämä tieteellinen projekti niin on puhtaasti meidän ideoima ja me sen sitten täysin toteutamme. No itse sitten tähän Noona-ohjelmaan, joka on siis tämä meidän lähtölaukaus tähän mobiiliseurantaan, syöpäpotilaiden mobiiliseurantaan HUSissa. Tämän ohjelman kiteytettynä tämän ohjelman tarkoitus on siis helpottaa potilaiden yhteydenpitoa hoitavaan syöpäyksikköön. He voivat joko lähettää kysymyksiä tai he voivat raportoida voinnistaan. Tässä seuraavaksi tulee tämmöinen pieni videoklippi, joka osoittaa, että tässä potilas voi valita oireen, josta hän haluaa raportoida. Tähän valikoituu kipu. Hän voi helposti merkitä, että missä päin kehoa tämmöinen kipu esiintyy. Ja edelleen häneltä sitten kysytään, minkä tyyppistä se kipu on, kuinka usein sitä esiintyy ja kuinka kauan sitä kipua on esiintynyt. Ja näistä kaikista vastauksista sitten ikään kuin muodostuu tällainen yhteenveto. Tässä vielä kivun voimakkuutta kysytään vielä ihan visuaalisestikin. Ja tästä muodostuu sitten tällainen yhteenveto, joka lähtee sitten sinne vastaanottavaan klinikkaan. Ja tällä tavalla esimerkiksi nyt voi sitten tämmöisen kipuoireen raportoida. No, sitten tässä on vielä kuvattu, kuinka näppärästi tämän kaiken voi tehdä myös kännykällä. Tässä on kuva vaan siitä. Ja edelleen sitten siellä terveydenhuollon yksikön päässä, niin sitten voidaan vastaanottaa se raportti. Ja
tehdä haluamia toimenpiteitä. No, tässä vielä kiteytettynä se, että potilaalla on siis mahdollisuus ottaa yhteys klinikkaan kätevästi, esittää kysymyksiä tai raportoida vointia, yhtä oiretta, monta oiretta, muita asioita. Täällä on myös lyöty tämmöinen päiväkirjaosio. Tässä ollaan niin kuin kaukaa viisaita, eli potilas voi itse seurata omaa toipumistaan ja raportoida sinne päiväkirjaan asioita. Ja tarvittaessa sieltä päiväkirjastakin voidaan lähettää tietoa sitten hoitoyksikköön. Ja täältä sitten saapuneet viestit ilmestyy tänne ja sitten voi kaiken näköistä palautetta. Ei tarvitse välttämättä sinne HSN mielipidesivustolle kirjoittaa, vaan voi antaa täältä sitten kätevästi palautetta. Ja sitten klinikan päässä hoitaja, niin täältä potilaalta tulleet viestit, täältä voi myös näppärästi lähettää kaikille yhteisen tiedotteen. Ja myöskin sitten tämän palvelun avulla voi sitten seurata ylipäätänsä. Tätä voi käyttää myös toiminnan suunnittelun ja raportoinnin työkaluna. Täältä näkee, kuinka paljon potilaita on ottanut yhteyttä jonakin ajanjaksona. Täältä voi esimerkiksi nähdä, kuinka nopeasti on keskimäärin vastattu yhteydenottoihin, mikä on viive yhteydenoton saapumisesta vastaukseen. Tästä voi jopa mitata, että montako minuuttia menee hoitajalta vastata per yhteydenotto. Tämä taipuu ihan mihin tahansa sitten toiminnan seuraamiseen, mutta tähän on nyt sitten kuvattu tällainen näkymä. No sitten tästä meidän itse tutkimusasetelmasta, eli tosiaan niin meillä oli itsestään selvää, että me haluttiin lähteä tekemään myös tätä aihetta yllättävän vähän kansainvälisesti tutkittu. Me haluttiin lähteä niin kuin varmistamaan tieteellisesti, että me saavutetaan ne hyödyt, mitä me etukäteen uskottiin, että mikä on meidän tavoite. Ja me sitten tullaan toteuttamaan tämä tutkimus, joka on alkamassa nyt toukokuussa. Tämä tutkimusasetelma on sellainen, että kaikki potilaat satunnaistetaan siinä vaiheessa, kun heidän nämä niin kutsutut alkuvaiheen hoidot on päättynyt, eli sädehoidon päättyessä heidät satunnaistetaan joko tähän vanhaan seurantasysteemiin, missä meillä on se oirepuhelin, tai sitten tähän uuden tyyppiseen mobiiliseurantaan. Ja jotta tähän ei tulisi mitään tämmöistä niin kuin liian suurta painotusta, että tehdään vain jompaa kumpaa, niin 6 kuukauden käytön jälkeen niin nämä, jotka on tässä mobiiliseurannassa, siirtyykin takaisin tähän vanhaan, ja toistepäin, jotka aloittaa tällä vanhalla, niin siirtyykin tähän mobiiliseurantaan. Ja sitten vuoden kuluttua siitä, kun nämä potilaat on satunnaistettu, heiltä kysytään, että kumman seurantatavan he valitsisivat, kumpaan he ovat tyytyväisempiä. Ja tämän molempien seurantamuotojen aikana me seurataan sitä, että kuinka tyytyväisiä ne meidän potilaat on, mutta me myös seurataan niiden oireiden määrää. Eli me ei tietenkään haluta myöskään olla luomassa sellaista systeemiä, joka lisäisi ikään kuin tarpeettomia yhteydenottoja, eikä missään nimessä haluta lisätä terveydenhuollon kustannuksia. Eli tähän on hyvin tarkkaan terveystaloustieteilijöiden kanssa luotu osaksi tätä tutkimusta myös se, että me seurataan koko ajan terveydenhuollon kokonaiskustannuksia osana tätä tutkimusta. Tähän tutkimukseen tullaan 1 vuoden aikana satunnaistamaan 800 potilasta, ja tämä tulee olemaan yksi suurimpia tämän alueen tutkimuksia, mitä on meneillään maailmassa. No, mitä sitten tulevaisuudesta? Niin kuin sanoin, niin tämä on vasta alkulaukaus sille, mitä HUSissa on aiottu hyödyntää tämän tyyppistä teknologiaa. Eli on päivänselvää, että me ollaan nyt jo mietitty, mitä muita potilasryhmiä voisi palvella tällä tavoin. On myöskin selvää, että tämän tyyppinen seuranta sopii myös näiden hoitojen aikana, itse asiassa leikkaushoidosta toipumista, solunsalpainhoitojen aikana potilaan toipumista ja sädehoidon jälkeistä toipumista. Kaikkea tätä voidaan ihan vastaavasti toteuttaa, mutta jostakin siis piti aloittaa. Ja tästä tuli fantastisen hyvin esille jo terveiden elämäntapojen merkitys erilaisten sairauksien ehkäisyssä, ennaltaehkäisyssä. Myös syövän suhteen, rintasyövän suhteen on voitu jo osoittaa tieteellisesti useissa tutkimuksissa, että säännöllisen liikunnan ja painonhallinnan avulla voi estää sen rintasyövän uusiutumista. Ja tietenkin tämä houkuttelee siihen, että me mahdollistettaisiin myös tämän kaltaisten ohjelmien avulla tai tuettaisiin potilaita näihin terveisiin elämäntapoihin.
Ja myöskin sitten tämä potilastiedon jakaminen, tässähän syntyy sivutuotteena paljon sellaista tietoa, mikä varmasti voisi kiinnostaa perusterveydenhuollon tai työterveyslääkäriä. Ja edelleen niin yksi haave on tämmöinen henkisen jaksamisen tuki, eli me tiedetään, että meillä on tämä mielenterveyspalvelu, mielenterveystalo olemassa, niin varmasti syöpäpotilaat hyötyisivät vastaavanlaisesta. Ja me tosissaan, nämä on ne meidän tavoitteet ja viimeisimpänä toiveena näytän, että jos kaikki menee niin kuin toivotaan, niin tältä näyttää tulevaisuudessa niin traumasyöpäsairaala. Kiitos huomiostanne.